komissaari tentistään hyvin. Häikäilemätön nuorisojengi on samoin pidellyt ikätovereitaan Helsingissä. Syyssateet saapuvat huomiseksi lännestä, samalla tuulen voimistuvat. Porsche 7 uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Keskustan rikospoliisi on ottanut kiinni 3 miestä epäiltyinä terrorismirikoksesta. Miesten epäillään osallistuneen aseellisen ryhmän toimintaan ulkomailla. MTV Uutiset kertoi Suomen toisesta terrorismitutkimuksesta. Keskusrikospoliisi käynnisti aamulla terrorismiepäilyyn liittyvän operaation. Poliisi otti kiinni 3 miestä ja teki useita kotietsintöjä pääkaupunkiin.